otetaan toi Sundströmiella ja laitetaan tääkin tolle Sundströmiella. Tee tunnustus. 94 on seurajoukkueessa ja 25 on ollut täällä majussa, mutta seurajoukkueeseen olisin halunnut 8 aikoinaan klassikki, mutta se oli varattu, niin sitten siitä hienosti keksin omasta syntymävuodesta 2 viimeistä. Että sellainen tarina siihen vaan. Oxdogiin ultralightti 29 flexillä. Sillä on mentynyt jokunen vuosi jo tässä, että hyväksi todettu, niin ei tarvetta vaihtaa. Vaikein kohtaan vastusta. Paha. Kyllä se varmaan tuolta Ruotsin maajoukkojen joku isokokoinen pakki. En nyt ehkä osaa nimetä ketään yksittäistä, mutta ne on aika pahoja tämmöiselle pienelle. Paha. Minä. Kyllä se varmaan Instagramia tulee eniten käytettyä. Somessa. No varmaan kaikkein mielenkiintoista löytyy tuolta kotilaisen Peetteriltä ainakin Twitterin puolelta esimerkiksi, niin se on ihan hauska. Polvet. Tahto ja asenne. Kristiina Kauppila. Ja peliäly on sitä luokkaa, että eikä halua itse ikinä mistään laukoa, niin tietää, että se ainakin kun pelataan samassa kentässä, niin etsii ennemmin mutsientä, kun yrittää itse tehdä maalia, niin siinä on ihan kiva tarjoilu. Joku 60 senttiä. No niitä on varmaan ollut uran varrella aika monta, mutta semmoinen pisin aikaisin tulee lätkän puoleltaan toi Aleksander Ovetškin. Ja se on nyt pysynyt aika kauan ja pelaa äärimmäisen kovaa ja aika kovalla asenteella. Ja äärimmäisen hyvä laukaus, se tekee paljon maaleja, niin tykkään siitä asenteesta, millä se pelaa. Valtossa. Ja 24. Olisikohan paras tulos ollut jossain 160 luokassa? Uunilohi ja uunikasvikset ja vähän peritty äitiltä reseptiä ja sitten muokattu itse omanlaiseksi, että sellainen on aika kova. Kaikki on tykännyt, jotka on syönyt. No jos tästä porukasta miettii, niin varmaan otetaan toi Sundströmi Ella ja sitten vaikka Mäkisen Meri, niin on joku tuttu ja sitten semmoinen hauskuuttaja siellä mukana, niin se on hyvä kompo. No, näitäkin aika monta varmaan, mutta sanotaan, että Irina Peltola ja vähän Passo Peltola kanssa siinä sivussa, mutta Irina enemmän, että otti mut siipien suojaa silloin 16-vuotiaana klassikissa ja auttanut kaikessa mahdollisessa kentällä ja kentän ulkopuolella, niin ollut äärettömän iso vaikutus siinä. Laitetaan tääkin tolle Sundströmille. Sieltä voi tulla oikeastaan mitä vaan aiheen ohi ja aiheesta riippumatta, että kannattaa tarkalla kuunnella, että mitä kaikkea sieltä voi tulla. No kyllä nyt yksi hienoimmista varmaan on se tyttöjen maailmanmestaruus, mikä on vieläkin ainut, mitä on Suomi saavuttanut, niin
se on sellainen historiallinen juttu ja sitten tota, kyllä se eka Suomen mestaruus oli aina eka Suomen mestaruus, että tuntuu tietysti aina vähän erilaiselta kuin ne muu. Tee tunnustus. No tota, kyllä joka peliä ennen menee yksi Red Bull.